Mirtsukka, mikä mirtsukka? Toi blinda. Omat kans. Nobody here. Tulee varmaan hei. Reloading. Ei. Oi. Vittu, toi meni hyvin. One enemy remaining. Tulee saake sieltä meidän spawnista. Joo. Mirtsukka, mikä mirtsukka. Läisikö ostaa vaata? 800 vaan toi vitu pyssy, headhunter pyssy. Mikä toi, mitä helvettiä? Heavy shield maksaa silti tonni, vaikka on light shield, ei se joutunut yhtään damagea. Kusetus. Nyt saatuko sitä? Puirankin. Miksei tää spreijaa tää? Mä sanoin, mä olis ottaa phantomi. Aha. No mitä vittu? Tutti sotilas tapporuusu. Vittu. Pidukka. No sai tille sai. Oi. Go hero. Kahee. I know what must be done. I know what must be done. Pikka jo. Voin ostaa. Pikka jo. Pikka pikka! Onko tikka tikka tii? That's a good spot. Okay. Mulla on vieläkin light shield. Mitä kuka kakkaa? Joku hakkaa mun persettä. Hey. You toxic girl. One enemy remaining. Side is standing. Spike down A. Ei hyvä. Sotilas tuli raivalla. Who else is having a great time? Just me. Oh, I'm meeting with you. Okay. Oh, we hit on yours last year. That works. There's the kiss kill tonight. No, no. Oh, cool. I don't like it. I'm gonna kill you, sir. Have a good time out there. Use kills. Use us. Sopivat sitä asiaa. 5-7 neoni. Oli siellä. 7-8 kiltsoi. Spike down B. One enemy remaining.
I had to try. They were not Reloading. Hi. Fight's not over, you know. It's not over, you know. Laita pommi, kun mulla ulti. Halo, anna pommi. Anna pommi. Anna pommi. Tuo oli mitä terrorista sanoi toiselle. Ohko. They are so dead. Hoi! I'm pissed! Aha, joku on pissed. I have them. Se oli tutti sotilas se ultilla. Voi vittu se oli se. Missä? Ei perse. Ai paska, mä oon vähän myöhäs. Pysyks sä pitää sitä ruusuja? Mä oon tulos. Last player standing. No. Et. Mä kuolin, mulla oli niin vähän joku. Mut mä tein siihen 6-6 tohon kiltsoihin. You will not kill my allies! Mitä vittua? Kai sanonut, että se oli valli. Ei, mä en. Mä en ollu nähty. Ei, mitä vittua? Mä kyllä mä oon missasin toi shotin. Sori, mä en tiennyt. Ois pitänyt tulla vähän nopeammin sieltä, mut mä en tainnut, että siinä oli valli myöskään. Eipä kukaan tiennyt, että siinä on vissii. Me täyttä kukaan tästä. Säkin oli siellä ihan. Joo, tääkin oli valli, nimittäin tää meidän spawn, mutta mä pystyn juosta tosta. Mä yli juosta tonne Karaken kautta tai Insightin kautta. Ei perse, kun mä sen... Mitä? Miten toi ei kuollu? What the heck? Midissä joku. Vittu. Oh, toi herättää, mut no ei sit. Tuolla on ulti täällä. Kakealla, mut se ihan on kakka herättää. One enemy remaining. Vittu, se on oppi, se on Garages, se reissi. Hei, Milk Mochi! Säkin lähti ihan vittua, aikaisin vittua täältä. Jep, se myöskin yritti ampua sitä hyppäessä ja ilmassa. Mä olin oppia, se oli Garages. Kuolet. Et kuolekaan. Mä saan hattu se. Joo, sake, vois hakea sen, mutta ei sekään hakea. Ei se tiedä sen oikein. I'm over them. Mä saan vieläkin itse asiassa. Opin. That works. Minä mennään. No sit mä käyn purkkaan midistä. Kukaan ei tuu C. Okei, mennään B. No midin kautta B. Sniperi tuolta saitilta. Nää. Missä päin? Tuolla sitten se. Toxic girl. Toxic. Toxic. Thank you.
Oho! Okei, okay, kuva. Minne vittu se meni? Se ei enää missään. Spawn meni. Okko. Nähnyt ketään. Mä oon mennyt A:lle. Kattonut midistä. Mennyt C:lle. Ketään missään. Saatana. You should run. Go. Kertoo mulle pommi. Se ei vaikuttaa, se on tyhjä. Enemy remaining. Ne on oli käytämässä A:lle meidän spawnista. Mä näin sen mun minimapis, mä katsoin ihan eri suuntaan. Mä olin skopattu. Hyvää työtä. Se ei nähnyt mua. Mä en tiedä, se tuli meidän spawnista. Mä en kattonut yhtään sinne. Haluut hyvää opi. Kiitos. That's a good spot. Mä sanon äskeis assisti, vaikka se jetti astui mun tohon trappiin niin näin juttuun. Ui, kui korre. Saanko mun tohon trappilla otettua takas? No ei. Antko. Se on tässä vaiheessa vielä meidän roadiin. Aa, okei. Okay. No, tämä on lähellä. Mä kävelin siihen palaajata. Aijaa! Vittuu! Mä ammuin vittu nytten välistä. Sori, se oli mun muka. Mä näin se saakin just. Ei mitään. Kau, minne me mennään? Keskellekö? Okei. Voisin laittaa... Mikä se on? Ota tuohon tuon. Se voi myös taipaa longe. Juokse, Chamber, juokse! Go! Missä on huolo? Aha. Hi! I'm pissed! Ai vittu, mä osin väärää tyyppiä! Se tulee ultla, sinne on. Mä asuin sen viereen selvää jettiä. Oh, aika hyvä ruusu, hyvin ammuttu päähän. Se jälkeen se vaan jäit siihen. Joo. Mä olin niin impressed by myself. Come on, let's go! Watch your eyes! Ai persi, mä kun flassasis. Jep. Joo, ois sulla mikään jäänyt sen kulmaan. Siis heittää se flashin vaan. Mutta oli ihan hyvä play. No me hoitamme tuon 7-3. Ajoo riikaa, joo totta. Kyllä se pystyy riikalla. Tää ei oo vielä viimeinen. Ei. Täältä kaika. Go
Hyvä suu sua. Joku tuli midist, mun trappi osu. Oi saatana. Last round before the switch. Mulla on stalkeissa, joku haluu. Mulla on ulti. Onko sitä itse tässä ollut? Oista tollasen. Ai vittu, mitä ostaa tää trappi eka. Tää trappi on kyllä tosi hyvä. In we go. Miksi teet nerfaa sitä? Saadaanko mikä tekee tässä sentineli? Cover going out. Cover going out. Oh fuck. I win again. Ei vittu, toi laserkin perhe, se tulee sieltä niitä spawnista. Oi vittu. Team. Switching sides. If one link breaks, the rest will follow. I'm out of here. Ei, mä oon hiiä. No se mennä tää headhunteri tänne heaveniin. Vai mikä tää? Onks tää tower tässä? Me ollaan tower tässä maks. Niillä on pari, jonka pingi on ihan vitu. Tata, mutta toisaalta niitä sage on kyllä niitten paras. Top frackeja 160 pingiä. Täältä kuuluu ääni. No, hyvä pomppu oli, mutta... Kaikki tää. Oon mä tuun. Venä. No, otti se spike ja lähti. Joo, mä näen sen. Joo. Niin teki, lähti alle. Vittu, mä jäin jumiin. Planttää. Spike planted. Varo siellä sun vasemmalta. Ai se oli vielä, mä haluan, että se oli tuo ylhäällä. Last player standing. Mitä helvettiä? Se joutui hiilaa itseään, mä tein sitä 10, se ei kuollu. Mitä kusetusta? Se oli kusuttaja. Gotta go! Sage kuollut. Ai vittu. Aal tuli killjoy. Kaka jetti tulee täältä takaa. Killjoy spike. Spike planted. One enemy remaining. Reitsi on saitin.
Yep, that's what I do. Last player standing. Wee. Hei, mulla eniten tappaa. Tässä koko peli. Hyvä toastino! Listen up. Kill them before they kill us. Toastituppi. Toastituppi kuulostaa oikeesti joltain iskelmalaulajat. No ei kai. No ei. Ei kai. Mikä se oli eilen? Toaster. Taukoniska kuulostaa iskelmalaulajat. Mikä? Taukoniska. Joo. Ei. Joo, kuulostaa. Kuulostaa. Mä keksin sen joskus, sit mun kaveri teki Facebookin nimeltä Taukoniska. Ja tota... Alle kuulee, alkulee niin. Vaatti jonkun random vanha äijän kuva ja... Mä sitten sit Taukoniskaksi. Nice. Silloin. Ai vittu, se oli blindattu ja se osui mun silti. Tuo näette, että spike on aktivoitunut. Joo, niin näyttää. Miksi se on tässä samassa kohtaa? Siinä on parempia aseita maassa. Toastina. Siinä on vielä parempia aseita maassa. Champion Vandal. Weapon choice, it is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are. Oh, it tells me who you are. That's a goal. No, ei osta tuolle. Mitä heille? Tuo vitusti rahaa. Osta mieltä mulle oppi. Merci. No vittu, toi juoksi saitille clearaa vittu puukoon, tai se vittu kirveellä. Just tää heavy armori. Mitist tulee? Tätä. Planttaa pelkää. Missä se planttaa? Mitä helvettiä? Ai vittu. No, aika rohkeaa. Idraa. Ai vittu, mä en nähny mitään, kun mä olin sokee jostain syystä. Oma flasi. Mä tajan, että sä olit sieltä takana. No voi vittu, se olisi! Mitä vittua? Mä en kurkannut tarpeeksi pitkälle. Se kuolee. One enemy remaining. Last player standing. Lähdäänkö me opiin? Mä kyllä näin. Vittu, mitä vitu pitkä aikaa. Tässä on aika. Miksi ne ei ne tuu tänne, missä mä olen? Sillä oli kivaampu, kun sit kuului niitä erikoisia ääniä. Mistä vittu ei puhut? Vittu tiedä. Tämä on se skini, mikä mulla oli äsken. One enemy remaining. Spike down A. I'm pissed. Enemy spotted B. Come on, let's go. Tulee täältä pieltä. Spike's A. He was pissed. Mitä vittua? Voi vittu, varmaan se vittu. Sanoiko se shortilla? Mulla on oppiossa alussa. Mullakin luulia. Can someone get this? Onko se ollut se Ake?
Mulla on tää hullu panttomi. Varmaan missä se vittu mun sortista selkää. Mulla on vittu huolta. Mä oikein tutti melkein. Yrit vieroittaa. Voi vittu. Mitä helvettiä? Ulti tapostaa silti vaan rahaa se. Mä voin nostaa. Miksi ulti... Tää ei oppi. Miksi siitä saa vaan oppirahat? Tappaa ihan vitukselusti. Ritti tasan tarkkaan. Let's go! Spike down B. One enemy remaining. Sel. You will not kill my allies. One enemy remaining. Sel, sit se ei saa midis. No okei, okay, se tulee sieltä sel. Tos viikolla kun se tapoit me kaksi. Oh no. Se menit musta ohi just noil kahdella viikolla tapolla. Oo, oh, sun käy. Onks niinkuin mä kahdeksan kertaa sieli? Sulla oli 5 ACS korkeampi kuin mulla. Odottakaa ihan hetki. Mulla oli 5 tappoa. Ja se oli ase. Vaikka. Oho. Niitä oli 6. Mikä vittu mun... Mikäköhän vittu mun salasana? Se vahinko sain auttasi. What the heck? Jep. Ei. Onks se tää? Ei. Onks se tää? Ah, se oli toi. Mä en tuu muistaa tätä ensi kerran. Onko ilmaskaamu mun partiin?